enemmän tai vähemmän kaikki pankit on seurannut sitä, että miten ihmisten kulutustottumukset on nyt muuttunut koronan aikana. Ja käytännössä se on ollut niin, että kun me korttimaksuja esimerkiksi ollaan seurattu, niin ne pudotukset on ollut massiivisia. Nyt sitä palautumista on tapahtunut, mutta yli 40% ihmisten rahan käyttö väheni tuossa maaliskuun aikana.